Tällä ohjeella voit valmistaa näppärän ja ekologisen senegalilaistyylisen lompakon. Leikkaa mehupurkin tai esimerkiksi neliönmuotoisen maitopurkin toinen leveä sivu irti. Taita purkin pohja siten, että purkin sivut taittuvat jäljellä olevaa leveää sivua vasten. Leikkaa purkin kapeat sivut irti siihen asti, mihin taitoit pohjan. Taita purkin leveä sivu purkin pohjan päälle siten, että pohjan ja taitteen väliin jää noin 1 sentti. Leikkaa purkin leveä pitkä sivu vähän lompakkoa pidemmäksi. Leikkaa sen jälkeen lompakon sisälle taitetut kulmat niin, etteivät lompakon sivut osu toisiinsa. Päällystä lompakko kontaktimuovilla. Leikkaa sen jälkeen pala tarranauhasta, jonka takapuolella on tarra, ja liimaa se purkin pohjan alareunaan. Irrota tarranauhan toisesta puoliskosta teipin suoja ja sulje lompakko, jolloin tarranauha liimautuu oikeaan paikkaan.